sieltä se lähtee. Kummassa maassa tulen ja jään, elelee eräs björkki. Takapihansa laava kentillä, siellä heppoja juoksee lenkillä. Ja niillä on tasainen töltti, se on töltti, eli töltti. Ai mikä ihmeen töltti, no se semmonen hommeli on. Että heppa ku kulkee kiitäen, eikä niinku ravissa liitäen. Niin että mukavaa on olla selässä sen, niin semmonen on se töltti. Se on töltti, eli töltti. Tulen ja jään, elelee eräs björkki. Massussa murisee illalla, niin porisee björkillä hellalla. Tuo ravitseva pörköltti, pörköltti, pörköltti. Ai mikä ihmeen pörköltti, no se semmonen hommeli on. Että jos vain liikaa aprikoi, sitä lihastuu ja paprikoi. Ja pata ruuaksi muuttua voi, niin semmonen on pörköltti, pörköltti. Kuuma mehu, inki väärin, villasukat lämmin vilti ja hunajaa. Mehiläiset, pörriäiset, meille toivat tuliaiset hunajaa. Nauttikaamme ja sitä suuhun kaatakaamme. Makeaksi kaiken saa, vähän lisää hunajaa. Hoitosuositusten mukaisesti. Hunaja. Kiitoksia. Siinä oli päivän terveysuutispommi. No oletko nähnyt poliisi autoa? Piipaa, piipaa. Sen sinivalkoisessa asussa. Piipaa. Tuhatta ja sataa se ajaa ja pyörät ne pyörivät ympäri ämpäri autossa. Sitten tehdään poliisiauto näin iso. Se on piipa auto. Ja vielä toinen samanmoinen valtava poliisiauto. Piipa auto. Ja ratista kiinni ja lähdetään huristelemaan. Oletko nähnyt ambulanssia? Sen ne on keltaisessa kohteessa. Tuottaja sataa se ajaa ja pyörät ne pyörivät ympäri ämpäri autossa. Juu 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 juu. No sekin on piipa auto. Ja vielä toinen valtava keltainen ambulanssi. Peace.